Mä liityin meemitaloon ja sen kunniaksi mä halusin laskea meemitalon liukumäen 1000 kertaa. Kello on nyt 12. Aika aloittaa laskemaan. Katsotaan meneekö mun yöhön asti. Ensimmäinen lasku. Tää on niinku oikeesti 1000 alku. Let's go. Woohoo! Joo. 1. Kelakaa sitä läppää, että mä oon nyt laskenut 10 kertaa tää liukumäen. Mä oon nyt jo aivan puhki. Mä en tiedä, aloitinko mä tää jotenkin liian vahvasti vai mitä, mut en tiedä. Oli paska idea. Kaikkea sit tää on. 11. Vaikka mulla ei oo tätä kameraa kädessä läheskään koko ajan, mä puhun täällä yksinäni. Se on ainoa viihdyke, kun en mä ottanut kuulokkeita mukaan. Täällä on musiikkia, niin mun on pakko puhua yksinäni täällä. Ei tässä oo niinku mitään muuta. Tää alkaa hidastua tää tahti jo nyt, kun ei tää oo kivaa. Ei niinku ollenkaan. Mä ajattelin nyt tehdä niin, että aina kun mä oon laskenut 10 kertaa, mä saan ottaa yhden pullan. Viis. 4. 3. 2. 1. 0. Sieltä sata taina. Oireet tällä hetkellä. Mä puhun yksinäni. Perse puutuu. Nivuset alkaa pikkuhiljaa henkkaamaan yhteen. Järki menee. Nyt on pakko sanoa näin, että meikäläinen menee nyt ottamaan ensimmäisen ansaitun ruokatauon. Mä oikeesti yliarvioin itteni täysin. Mulla on tällä hetkellä sellainen tunne, että mä en oikeesti selviä tästä. Joudunko mä luovuttamaan, en tiedä. Tää on niin tyhmä haaste. Ruokatauko ohi, sitten jatkamaan. Kivaa! Mä tuun hulluksi. Ihan oikeesti. Tällä hetkellä sellainen tilanne, että mun on pakko pistää pillit pussiin ehkä. Tää on liian paha. Oh! Ei tänne luovuttamaan tultu. Nyt sitä energiaa tänne näin. Mun pitää niinku antautua sillä sekoamisella. Sit se voi alkaa tuntua siltä, että se vaan menee omalla painollaan tää homma. Kun tarpeeksi sekoo. Jos oot uusi tyyppi mun kanavalla, niin tervetuloa. Mä oon siis Nino. Opiskelen opettajaksi. Harrastuksiin kuuluu kuntosali, sit kaikenlaiset temppuilut. Vähän soittelen kitaraa ja pianoa ja tällaista näin. Meikä sai seuraa. Moi. Mä olin ihan hädissäni, että kerkeinkö mä tulla edes katsomaan tätä ennen kuin Nino on tehnyt tämän kokonaan. Mutta just. Mä toin sulle juomista. Ah, kiitos. Ja mä haluan laskea kerran ainakin. Kattoko? Monta mennyt? 246. Oho! Moi. Kyllä respekti pitää antaa tämmöisestä haasteesta. Joo, tykätkää videoista. Kyllä, ja tilatkaa kanava. Tää on tämmönen Mr. Beast-taso. Kyllä, mitä se kyllä jos omistautuu näin paljon videolle, niin sitten ansaitsee subbaa ja... Ei, kaikki toi tilaa nyt heti kanava. Mä saan oikeesti nyt voimaa, kun noi Niko ja Santtu tuli tänne. Mä oon ollut täällä koko ajan yksi, niin mä oon joutunut puhumaan itekseni. Pientä valoa tunnelin päässä. Täällä mä oon kannustusjoukoissa. Mulla on täällä joulukalentereita, mitä mä syön ja katon, kun Nino laskettelee tota se laskettelumäkeä. Ja jos Nino ei oo esitellyt, niin katsokaa miten hieno naama se on saanut tänne meemitaloon. Siinä se on. Nino, nyt sun pitää laskea tolleen, miten toi sun ukkeli laskee. Näin vai? Apua, meidät se tulee niin. Oot sä mennyt tolleen? Sähän mutta ei kukaan tehnyt vielä. 261, enää ei ole montaa jäljellä. Tush! 300. Autopilotti päällä, tää kyllä menee nyt tällä hetkellä. Alkaa psyyke pettämään, nyt meillä on pidetty. Mut vaan täällä pitää leffa iltaan ja Nino laskee liukumäkeen, vähän epäreilu. Ei nää on tämmösiä real hulluja YouTube-videoita. Nää on niinku legit Mr. Beast-videoita. Niko on sanottu, että tekee semmosia wannabe Mr. Beast-videoita. Niinku, en kyllä ite tekisi näin. Mä haluisin kerran tulla silleen niinku pääalat. Oikeesti, ai saakeli, se on aina vaarina. Se on suoraan nukkumaan. Tuli tänne kenttäpoliisi vahtimaan, että Nino ei vaan huijaa. Mä meinasin nähdä joku kerta, Nino painoi 8 tuolla näin. Ei tullut tuli yhtään, vahtimaan. Muuten tulee YouTuben bänni.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Se on siinä. 400. Ei. Pitää laskea vielä yksi. Sormet tärisee. 401. Mä oon nyt 4 tuntia laskenut ja tasan 400 laskuun vedetty. Tässä vaiheessa pistäkää video tauolle ja arvatkaa kommenteissa, kuinka kauan mulla menee, että mä saan suoritettu tän 1000 laskua. Mulla on sulle challenge, minuutissa 5 kertaa laskuttaa. Minuutissa 5 kertaa? Ei. Mun pitää juosta. Aika alkaa NYT nyt! Go, se on 20 sekuntia per kierros, Nopee! Ei tarvi painaa, 20 tsekkaa mennyt, vauhtii, kovempaa. Kohta tää räsähtää. Let's go! Sieltähän lennetään. Ees kiirettä. 5! Hyvä, 41 sekuntia meni. Vielä. 6! 10 sekkaa, vielä kertaa. 5, 4, 3, 2, 1. Tämän kertaa minuutissa. Siinä on uusi meemitalon hallitseva maailmanennätys. Vauhtiiko teille? Ei me kauan. Mä en oo ikinä laskenut meemitalon liukumäkeä. Me testaan nyt ekaa kertaa. Onko sulla perse puutunut? Oh. Tomi tässä ei usko, että mä pystyn tähän. Ei todellakaan pysty. Mä tuun 3 ja puolen tunnin päästä kattoon, niin mä sanon siellä on alle 600 ja sitten kello on jo lähempänä 800, niin ei varmaan tän loppuun asti. Mulla on nytte 15 000 tilaajaa, ja jos mä saan tän vuoden loppuun mennessä 20 000 täyteen, niin mä tein jonkun vielä hullumman tällaisen samanlaisen haasteen. Me äänestetään 30 000! 30 000! Eli suomeksi sanottuna Nino sanoi, että jos saa tämän vuoden loppuun mennessä 30 000, niin sitten se tekee uuden videon. Eli me äänestetään, että sä hyppäät tonne volttimottuun 1000 kertaa. Eli tilatkaa kanava. Käykö semmonen sääntö myös, että sä teet sen heti, kun se 30 000 tulee täyteen? Mä tein sen saman tien. Tehkää se! Enää 6,5, tämä huomasin äsken, että mulla on sukis mennyt kainalot läpi. Tämä on se sukis mennyt kainalot läpi. 3, 2, 1, 0. Puoli väli. Siinä. Loput voit mennä alhaalta ylös. Hyi saakeli. Kyllä tää tästä lutviutuu omalla painolla. Mä laskin äsken huvikseni, että pelkästään ton liukumäen laskemisen lisäksi tän videon aikana Nino 1200 porrasta sä kävelit. Miten se niin vähän? 12 000. Nyt petti lyhyt matikka. Mä en oo ainoa, kenellä on aamusta täällä. Veetul hävis puhelin tonne muottuun. Rest in peace. Okei, Nino, meillä on sulle lohdutuspalkinto. Sen kunniaksi, koska sä oot nyt laskenut 5, 9, 9. Ja seuraava on 600, niin me järjestetään sulle juhla. Ootko valmis? Spessu. Vähän niinku 30K spessu viikon päästä. Okay. 3, 2, 1. Let's go! Miten nyt tuntuu? Enää 400. Sydäntä lämmittää. Surusta. Bujaka, bujaka. Kommenta, jos tiedät. Jos mun pitäisi kuvailla mun konahdustasoa, eli kuin puhkimaan tällä hetkellä 1-10, mä sanoisin, että fyysisesti 7, henkisesti joku 8. Sitten kun nämä tyypit lähtee täältä jossain vaiheessa, niin sit se menee sinne 10, koska sen jälkeen mä seko. Thunderi joutuu lähtemään. Hyvää yötä, Nino. Ja tilatkaa kanava. Mä haluan nähdä jo ensi viikolla, että se hyppii tonne 1000 kertaa. Kyllä mä uskon, että Nino tästä suora jutu, mutta tosta ei mä tiedä. Don't let me down. Tsemppi. Silloin kun mä aloitin tää, mä mietin, että en varmaan tuu saamaan 700. Nyt mä sen sain. Mä oon ihan
Mä oon oikeesti ihan rikki, mä en niinku pelleen. Tai ei sitä. Mä olin just 3 viikkoa kipeänä. Mä oon niin paljon pistänyt urheilemaan. Nyt ottaa kyllä kunnon päälle. Jos mä pitäisin nyt minuutin silmiä kiinni, mä varmaan nukahtaisin. Mulla on niin likainen olokin kyllä, niin mä voin tähän nukahtaa. Se on pakko jatkaa sitten. Toi on sairasta. Mä tajusin, että mä oon juonut ihan sikana tän haasteen aikana. Ja mä en oo kestaakaan käynyt vessassa. Mun mielestä se on vähän huono juttu. Tässä ei oikeesti mitään hauskaa tällä hetkellä. Mä alan hajoa tähän niin pahasti. Mä en koko ajan vaan mietin, pitäisikö luovuttaa tän haasteen kanssa. Jotenkin. Nyt alkaa niinku mieli olla sen verran väsynyt tähän paskaan, et en tiedä. Katotaan. Tasaluvut on aina ihani. 7, 7, 7. Mä oon ihan oikeesti pyörryttää. Mun pohkeet kramppaa. Mun reidet ja pakarat on aivan hellänä. 200 vielä. Missäs mennä? Arva. 700. Ei ole. 811. Herra jumala. Meikä ylitti sun odotukset. No pikkusen, mutta ei tää vielä haaste ohi. Ootsä kuvannut sun jarruraitoja? Kattokaa, Ninolla on siis täällä. Nää on mennyt ihan mustaksi. Ja sitten täällä on niinku tämmösiä, no, raitoja. Ne on entiset housut. Jatketaan. Enää ei voi luovuttaa, sen mä sanon. Kasi. Seuraavana numero 900. 900 laskua suoritettu. Apua oikeesti. Kyllä tuo luku näyttää kivalta. Tietää, että enää 100 jäljellä. Nyt aletaan painamaan. Yksi lasku vaille 950. Nyt niinku, vaikka mä oonkin aivan puhki, mun jalat on oikeastaan kokonaan tunnottomat. On jotenkin niin hapoilla. Mun psyykettä ei oo enää niin paljon. En oo ihan hulluksi tullut vielä, mut 50. Noin. Ei oo paljon enää. 50. 40 enää. Tällä hetkellä 25 puuttuu. Tää on ihan uskomaton tunne. Hyvä, joo, saatkomaan äiti. Tää on oikeesti aika rankka henkisesti ja fyysisesti. Mä näen sen. Ja mä näen tosta meidän rampista, siis millaisia soijaraitoja täällä on. Sitä on laskettu niinku ihan tosissaan. Ne ei oo soijaraitoja, vaan ne on rasva. Rasvaraitoja. Mä laskin just laskun numero 990. Mä oon ihan rikki. Mä oon oikeesti ihan rikki. Mutta 10 laskua enää. Ai ei ainakaan aloittanut meemitalossa kevyellä videolla. 10 enää, ei siin. Viimeinen 10. Mä menen Ninoon mukana täällä nyt nää viimeiset. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kattokaa. Mikä on fiilis? Yhtä maille 1000! Uskomaton. Mä tiedät, huomenna mä oon oikeesti kuollut. Nino, onnea viimeiselle matkalle. Kiitos. 3, 2, 1! Viimeinen! Konno no waza, tsukawasete morau ze. Tuntui pohkeessa ja rinnassa. Ihan sairas. 30 000 tilaajaa ja mä tein tää 1000 kertaa. Kiitos!